Tunturissa on usein hetkiä, jolloin kaikki on ihan hiljaista. Seistään huipulla, katsotaan linja alas ja valmistaudutaan laskuun. Juuri näitä hetkiä varten tänne tullaan. Kun kalenterissa on viikon vapaa ja edessä jo puoli vuotta sitten sovittu reissu, on fiilis aika korkealla. Tällä kertaa lähdimme 6 päivän vapaalaskureissulle Villen ja Jarin kanssa. Minä ja Ville yövyimme Torvanissa ja Jarilla oli mukana oma, vähän isompi versionsa samasta ideasta. Reissu alkoi Pallakselta ja sitten lähdimme seuraamaan aurinkoa Kilpisjärven kautta kohti Norjan vuoria. Tervetuloa mukaan meidän reissulle. Tämä on Laskemisen riemua. Sosiaalisessa mediassa tuntuu välillä siltä, että kaiken pitäisi olla koko ajan vähän hurjempaa ja näyttävämpää. Meille nämä reissut on kuitenkin aina olleet ennen kaikkea hauskanpitoa ja yhdessä tekemistä. Niinpä aloitettiin reissu Pallakselta. Sinne oli juuri satanut uutta lunta. Ja mikä olisi parempi tapa aloittaa reissu kuin hissipuuteri. Noustaan hissillä ylös, lasketaan rinteen sivuun ja hiidetään noin puoli kilometriä takaisin hissille. Ja sama uudestaan. Tätä toistettiin oikeastaan koko päivä. Ja täytyy sanoa, että aika mahtava tapa aloittaa reissu. Aamulla matka jatkuu Pallakselta kohti Kilpisjärveä. Ollaan tässä muutama kilometri ennen Norjan rajaa. Niin monta kertaa katsottu korkea jehkas tuossa vieressä ja me lähdetään se kuru katsomaan, että millainen se olisi.
Kyllähän oli hyvät laskut. 2 kertaa noustiin 6,5 verttiä. Nyt alettiin tässä suunnittelemaan vähän, että mihinkä seuraavaksi suunnataan. Tamokkiin vai pohjoisemmas. Seurataan vähän sääennusteita, mutta tehdään tässä hyvää lounas sitä ennen. Se voi hyvinkin olla, että siinä oli meidän 2 ainoaa aurinkopäivää, mutta ei se haittaa. Lähdetään mettiä laskemaan. Seuraavana lähdetään tästä. Itse asiassa nyt se soittaakin. Palataanpa kohta. Joo, ei siellä ole camping-aluetta auki, eli puskaparkkihommia. Lähdetäänpä kattelemaan. Sturhaukenia päin, Ulojansaarta päin, jonnekin sinne. Lähdetään liikkeelle. Aamu Norjan vuorilla valkenee pilvisenä. Se ei kuitenkaan haittaa, kunhan pilvet pysyvät vuorten yläpuolella. Jo autoilta näemme mahdollisen laskun, 2 jylhän vuoren välissä kulkevan kurun. Sellainen linja, jonka haluaisi päästä laskemaan. Ei liian jyrkkä, ehkä noin 30 astetta jyrkimmiltä kohdiltaan. Lähdemme lähestymään kurua rauhassa ja tarkastamme samalla lumiolosuhteita. Oli paha, kun ei nähnyt sinne alas. Jep. Kaikki näyttää hyvältä. Voimme jatkaa nousua ylöspäin. Sanotaan täällä sille, että Jari ei ylpisty, niin on se hyvä, että meillä on tommonen kokenut konkari mukana. Ja ennen kaikkea hyvä kunto. Vähän jopa turhaan kovaa kuntoa. Tai ei anneta se ylpisty. 100 metriä ennen huippua keli ottaa kuitenkin askeleen huonompaan suuntaan. Tuuli yltyy ja usva alkaa laskeutua kuruun. Emme kuitenkaan voi jäädä odottamaan jyrkimpään kohtaan. Päätämme jatkaa vielä ylös huipulle. Päästiin välitoppiin. Se olikin yllättävää, tai siis vähän jyrkempi mitä ajateltiin, että pojat veti bootbackia. Me oli ainoa fiksu, kello oli kramponit mukana, niin pääsi hyvin siksakkia. Sitten otetaan, että whiteoutti loppuu, kaivetaan monttu ja lähdetään laskemaan. Huipulla odottelemme hetken ja noin 30 minuutin jälkeen näkyvyys aukeaa sen verran, että päätämme lähteä alas. Tällä kelillä laskemisesta ei kuitenkaan saada kovin paljon irti. Näkyvyys on todella huono. Tämä kuru täytyy kyllä tulla laskemaan vielä uudestaan. Paremmalla kelillä.
Kävi ihme ja löytyi tästä vielä Lyngänin vuonolta huomiselle mahdollisesti puolipilvistä keliä, niin siirryttiin semmonen 20 kilometriä ja toivotaan huomissaamuksi parasta. 12 mennessä siis pitäisi tulla, tai 12 pitäisi alkaa puolipilvinen keli, niin meillä on aikainen aamu tiedossa. Tässä värkätään skinit valmiiksi ja tehdään aamupalat valmiiksi. Huomenna olisi semmonen 100 päivä. Palataanpa huomenna. Seuraavana aamuna lähdemme liikkeelle jo 6 jälkeen. Tavoitteena on olla takaisin ennen puolta päivää, koska silloin sateen pitäisi alkaa. Tämän päivän kohteena on vuori nimeltä, no, en ole ihan varma miten se oikeasti lausutaan, mutta sanotaan suomalaisittain, Gillavarri. Upea vuori, aivan vuonon rannalla. Täältä löytyy useita eri laskulinjoja, vähän jokaisen taitotasolle. Pääsemme jopa kokeilemaan yli 35 asteista metsänpätkää. Siinä sai jo ihan tosissaan puristaa reisistä voimaa käännöksiä. Hieno päivä. Can't stop us now. I spit fire like a breathing dragon. Get the picture, read the caption. Activated, let's get active. My team stronger than yours. King Kong when it's raw. Living water, my source. Coming out of my pores. Do it bigger than gigantic. It's my time, you can't manage. Combat, I do damage. I won't fall, I keep standing. I'm a leap of faith from the highest heights. Dedication is sacrifice. No matter what, you can't rewind. The future's now, it's my time. Can't stop us now. Oli kyllä hyvä mäki. Sieltä ylhäältä niin mukavia käännöksiä sai ja alapäästä ei nyt hirveänä jäänyt kerrottavaa. Nyt me lähdetään, ei ole 3 päivään käyty kuitenkaan pesulla, niin nyt me lähdetään leirintäalueelle tonne Vuonoon ja palataanpa siellä asiaan. On kyllä hyvä paikka. Meillä on tuossa ehkä 15 metrin päässä sauna ja syöpässään tässä pikku lounas ja sitten mennään saunomaan oikein kunnolla. Puusauna. Saatiin valita, otetaanko sähkö vai puu. On tämä Mersu nähnyt silloin, kun tämä oli viritetty tähän retkeilytunnelmaan, niin olihan täällä vähän paremmat tilat, mutta kyllä tänne vielä silti oikein hyvin 2 mahtuu. Kyllä täällä kelepää olla. Ville! Peitä pallit, mie tuun kameran kaa. Päivää! Päivää! Komia sauna! Tää on ihan näppäri. 2 kiukalla. Oh. Huomenta uudesta päivästä. Aivan peiliässä tiedät, me ollaan täällä pikkusessa notkossa vielä, niin katsotaan miten me päästään täältä edes ylös.
Saa nähdä molemmilla takavetoiset autot. On myös plussaa, 4 astetta, yli 20 metriä luvattu tuulta. Oikein laskijaunelma. Pitää tehdä jonkunlainen suunnitelma. Se nyt näyttää siltä, että myrskytuulet tulossa ja rankat sateet pitäisi alkaa parin tunnin päästä, niin mä ajellaan tohon yhden mäen parkkiin. Ootellaan siinä, katsotaan miten tää keliennuste tästä muuttuu ja tehdään sitten päätöksiä. Vaihtoehtoja on, että jäähän tänne tosi epävarmaan tai sitten lähdetään pariksi 9 tai 8 päivää laskee vielä Pallakselle. Siellä oli hyvä lumi. Epävarmuutta on, mutta lähdetään katsomaan. Kyllä me lähdetään kokeilemaan, jos sitä jotakin tulisi. Kyllä piti ottaa aborto mission. Se alkoi lumipakka lohkeileen sen verran ja vastakkainen seinä vyöry siitä, niin käännettiin alas ja todettiin, että pitää melkein tonniin nousta, että olisi ollut hyvää lunta. Niin me lähdetään kohti Pallasta takaisin. Se on nyt päätös. Se on joka puolella tulee vettä tai lunta. Hirveä tuuli. Ja melkein tonnissa vasta muuttuu hyväksi. Semmosta se joskus on. Kyllä se on semmonen homma. Me ollaan tässä nyt aamu odotettu, että tuo tymä lähtee tuolta tunturista pois ja aikaa tapettu, niin tämä video päättyy tähän. Mulla tulee vielä tänä keväänä todennäköisesti Pallaksen ja Pyhäluoston vapaalaskureissuja, niin otetaan niistä sitten enemmän materiaalia täältä. Oli mahtava reissu seura. Ja tämmöisiä varmasti on jatkossa tulossa lisääkin samantyylisiä. Ei mitään muuta kuin muistahan tykätä videosta, ota kanava tilaukseen ja me nähdään ensi videolla. Moro! Se on moro.